So you wanna be a rap superstar, live life. Parempi tunnistaa. Suosittelen tunnistamista. Kato kuka toi kyllä. Kuva video, Elastin ja Ideo, jälleen uutta trackia, nyt spesiaali matsku, meidän sinku B-puolen jälkeen, jättää MC-t jälkeen, kun Downin syndrooma, jengi vaipuu koomaan, kun hyppäis 30 metriä päin vittu gappiin, Elastin ei kanna gättiin, mä sanoin, että vittu meitsi pistää Suomi rappiin, jälleen kerran nauhalle. On niin hyvää kuvaa, et huhhuu. Me vaan yritetään kaikki tehdä tätä rahaa. Näin on. Heruuks. No nyt on. Kuinka hyvä Jagger. Tää ei oo niitä. Mä kuvasin niin laitteet ja... Ai kuvasti. Tää ottaa niinku vakavaa James Bond shittiä. Tää ohjataan muun muassa kansainvälisten ohjusten lähettämistä. Pitäis ehkä miksaa jotain. Joo, joo, valuutta. Mitkä on sun fiilikset nyt kun ruvetaan puskee? I play the song and I can take it. Joo. Puske eteenpäin nasta laudas. Itse luottamus on ainoa keino päästä kauas. Köyhä tai vauras, tartutkin saman tien kun saat saumat. Mä teen duuni nyt koska haudas on tarpeeksi aika lepää rauhas. Elämään on pelkkä meno, lippu käy kippu. Koska helposti loppu show ja tippu esi lippu. Kokemuksi nippu, jokainen kuin kilon kulta hippu. Mun etsit paremmasta loppu, tulos susta riippu. Ja mä oon jo pitkälle vielä elämässä. Kuka kohdus? Itse luottamukseen pärjää ammatis kuin ammatissa. Pistä pääs pystyy äädäkään kulje pääpainuksissa. Koska suuri voima on sun omissa ajatuksissa. Kaikki mitä sä haluut sun elämässä on saavutettavissa. Sun mahdollisuudet on asenteestakin. Seinä tulee vasta vaan sun asenteestakin. Ympäristöntä geni vois selittää mun asenteeni. En usko muiden järjestelmiin vaan uskon itseeni. Vai korit vaikeinta pää pystyy. Jokainen tekyn elämässä niin pystyy. Perhesys on suski, aino keino puski. En saa luovuttaa vaan pää pystyy. Vai korit vaikeinta pää pystyy. Jokainen tekyn elämässä niin pystyy. Perhesys on suski, aino keino puski. Ei saa luovuttaa pää pystyy. Keino puski, ei saa luovuttaa pää. Ja nyt valuutta lähtee kopittaa. Pussi, ei saa luovuttaa pää pystyy. Lähti vaan, tai nyt oli ylhää duunelta aja näin biisi. Meidät miksaat yks mic. That's ghetto. Se pitää vetää vaan raivo, joo. Go
harnosta hessaa, vitu hapessa. Pakkaan sen naapuripris hessaa ja sammuu sen vessaa. Ja skanskii jossain, mä paaluu ja vessaan mä kossaan. Kun keittoa ja vessaan, meitsi ois muutti kuin silki. Ja miten syntyy hittibiisin catchi? Mitä se tehdään, jo? Ei sitä mitään hajoa. Me vaan osataan tää jotenkin. Jotenkin tää vaan onnistuu. Se vaan tulee sieltä. Se suoltaa. Tulee tää nyt tää, kun mä, mun tulee kynästä tätä tuplaa. Joo, joo. Aitto! Aitto! Pakkaa itses kuolia. Onko maailma ikin nähnyt? Kaikki näijät, jotka polkaa tän tahtiin. Meidit, jotka pitää hauskaa tän tahtiin. Näijät, jotka polkaa tän tahtiin. Meidit, jotka pitää hauskaa tän tahtiin. Se on Räinä Mahti ja me määrätään tahtiin. Sä oot lihonut sitten viime näkemän. Näytit just mulle finkku. Wanna hear that one, huh? Voi vittu! Kun minä vastaan sairaankoon, niin sun varmaan se bitch. Mut sil teru, jos vaan näkee tarpeeksi vaivaa. Olis vaikeeta, pää pystyy. Jokainen tekyy elämänsä, niin pystyy. Perhesys on suski ihan. Pistu täällä oikein. Tää on käsittämättä. The last verse is if studion sisäpihalla haastateltavana MC Elastinen. Miltä nyt tuntuu, kun ensimmäinen biisi on datilla purkissa? Joo. No. Hei, mä olis nyt vittu lopetettua. Oi vittu, ja tuli tissi peli ja yllä pontti. Sitten purkis, right? Ai. Ai. Jaho. Pystyy, perestys on suski, aino keino puski, yeah. Ei se